Heija vammaan, ota relasti vaan, polta lisää ganjaa. Heija vammaan, heija vammaan, laita bongis vaan lisää ganjaa ja sytytä pesä taas lisää ganjaa. Ganja, ganja man, smoke more ganja, polta lisää ganja. Aamu alkaa ganjalla ja ilta loppuu ganjalla. Jointteja, bongia ja veippiä, yeah, lisää ganja. Hei ganja, ganja man, laillistakaa kannabis Suomen maa, se on vaan meikän staili, ganja life, ja maahan tubilletään meikän kaa. Hirvet mässyt päällä taas, se on vaan meikän ganja life, ja maahan.